Tämähän tilanne on teille kaikille hirveän tuttu. Te olette matkalla Master Cleanersin kotimatsiin. Ja fanipaidat on päällä. Ja sit hirveässä hötäkässä on pakko saada se snäkäriruoka ja hodari äkkiä naamaan. Koko päivänä ehtinyt syödä yhtään mitään. Ja totta kai se tursahtaa sinne pelipaidalle. Ja erätauun aikana pääsette vessaan puhdistamaan sitä teidän paitaanne. Teillä on käytettävissänne kaikkia sitä, mitä sieltä sitten jäähallin vessasta löytyy. Eli tarvikkeet näette teidän pöydillänne. On aika puhdistaa pelipaidat. Erätauko on jäljellä 10 minuuttia. Tämän tehtävän voittaja saa seuraavaan ryhmätehtävään merkittävän edun. Hyvä yleisö! Tänään Kaukalossa kamppailevat Master Cleaners-kilpailijat ja Lika. 10 minuuttia käynnistyy nyt! Tue. Oho, väärässä käsi. Jäätävän oloinen tää kaveri on ollut kyllä, joka on viettänyt viikonloppua. Ai niin, tää on siitä hampurilaisesta jäänyt tällainen. Voi yök. No mähän lähdin tää tehtävään sellaisella pelitaktiikalla, että mä kuuntelin vähän niinku valmentajan neuvoja, mitä Auri on sanonut, että miten tommonen tahra lähtee ottanut niistä opikseen. Lähdin niinku suoraan hyökkäykseen. Putsasin eka niinku puolustuksen pois ja kyllä se kiekko sieltä livahtaa sitten maaliin. Kisaolosuhteet oli tosi mielenkiintoiset, että ei ole tullut vessaharjalla pestyä vaatteita aikaisemmin. Mutta siinä oli toisaalta se semmoinen terävä osa siinä harjassa, niin sillä sai rapsuteltua sit ihan hyvin alkuunsa niitä tahroja siitä pois. Mulla on semmoinen pieni pelko pyllyssä, että nämä konfetit saattaa päästää jotain väriä, kun ne kastuu. Raivo on mun taktiikka tässä pelissä. Sen ei muu auta. Ja nyt kun alkaa muistelemaan, niin ikinä ei ole kyllä itselle tullut tuommoista eteen. Olisi rentänyt rinnuksille jotain tai kaatunut mitään pahemmin. Ehkä baarissa nyt jotain kengillä saattanut joku bisse kaatua tai jotain, mutta ei mitään sen isompaa, että päästy yllättävän vähälle siivoamiselle. Aikaa teillä on 6 minuuttia. Mitä? Mä menen paniikin. Mä yritin parhaani, että pysyttäis siinä kaukalossa sen Lian kanssa, eli paidan keskikohilla. Ja ettei se vaan lähi leviämään sinne sivuille laidoille ja sitä kautta jäähyboksiin, että tulisi varmasti niin sanotusti maali. Anille, että välineethän on aika minimalistiset ja putsausaine on hyvin simppeli, joten ei jää ainakaan niin kuin siitä kiinni, että olisi liikaa valinnanvaraa. Niin kuin nyt tulee kiire. Se on niin, tulee kiire. Nyt on niin kuin hyvä. Tämä aika tujuu tavara. Tämä on tosi voimakasta. En tykkää yhtään tästä tuoksusta. Toivottavasti tää silt irtoo tää lika aika hyvin. Oh my god. Musta tuntuu, että mä oon humallut siinä, kun tein sen tehtävä. Koitin vähän hengitä vähän eri suunnasta, että saa happea. Että se oli aika tujukamaa. Jos liottais sen, niin sittenhän se ehkä lähtis, mutta sitten jos se menet peliä, se on ihan litimärkä. Niin ja sit jos se niinku levii se lika, niin, että miten niin, sä puhdistat niin sitä sit. Tämä on kyllä hyvin mielenkiintoinen, että tämä paidan materiaali varsinkin on tämmöinen, että tämähän imasee niin kuin kaiken. Arvoisat kilpailijat, teillä on 4 minuuttia aikaa jäljellä. Siitä ei tarvitse tulla oikein niin kuin valmista. Mulla tämä turvallinen halaose tätä ämpäriä. Meistä tuu kavereita. Master Cleaner Suomi!